Hyvä perjantai-aamu, arvoisat naiset ja herrat, tytöt ja pojat. Tervetuloa MS Silja Euroopalle ja matkalle kohti Tallinnan. Laiva saapui sataman kello 11.30 ja maihin nousu on kannelta 5. Muistakaa ottaa mukana passi ja laivalipu, miten kans pääsette hyvin takaisin laivan. Ja viihdepuolesta Joe's Place pubissa viihtymme Trubaduuri Tapani Kangas. Joe's Place pubi on 8. kansi keskiosastossa ja täällä Ocean Clubissa ihan kohta ainoastaan teidän varten aloitamme tanssiorkesteri Avec ja Leif Lindeman, tähtisolisti, tulee myös mukaan noin 5 minuutin kuluttua Windjammer baarissa. Tässä vieressä alkaa karaoke. Tervetuloa rohkeasti laulamaan. Mun ja laivan miehistä puolesta toivomme teille oikein viihtyisen merimatka. Ja me tanssiorkesteri, tervetuloa! Pilvin taivaan peittaa, varjoan maa heittää, niin valittaa. Kuljet tietäisi vaan, hyvyys on silloin pilvet poista. Auringon lailla loistaa, niin onnen arkienkin tie. Syömessä murhemusta, vaivaat sä lopusta, vaan löydä ei, vaikka aina etsie. Hymyile, voin myös murheen kantaa, auringon loistaa antaa. Yön jälkeen koittaa jälleen voi, taas alkoi. Syömessä murhemusta, kaipat sä lohdutusta vaan. Löydä et, vaikka aina etsine. Hymyile, voit myös surhet kantaa. Auringon loista antaa. Yön jälkeen koittaa jälleen voi. Taas alkoi. Tanssiorkesteri Avec, tervetuloa! Löytäät.